So, ito guys, nagpapahinga ako ngayon, nakakapagod gumawa ng assignment. Tapos may naisip ako, kasi napakahirap, nakakabulol talaga magbasa ng finish as in. Ang hirap kaya. Tapos, basta, yung gagawin ko, pababasahin ko si Google. Babasahin ko si Google, tapos yung babasahin ni Google, babasahin ko din. Huwag niyo ko i-bash ha. Ang hirap kaya, no? So, ito, panoorin niyo guys. Google versus me. Finish. Okay. So, ito yung babasahin ni Google at babasahin ko rin. Asa na yung ano? So, ito. So, ayan. Play ko na. Noudattaa työhyvinvointi- ja työturvallisuusohjeita sekä määräyksiä ja torjuu työn aiheuttamia haittoja. Tuntee työpaikan turvallisuussuunnitelman. Tuntee vaaratilanteiden ilmoittamisen käytännöt ja toimii tilanteen edellyttämällä tavalla. Ylläpitää työkykyään ja työssä jaksamistaan. Hyödyntää terveysliikuntaa sekä ehkäisee työtapaturmia. Työskentelee turvallisesti soveltaen työryhmän jäsenenä ergonomian ja työturvallisuuden periaatteita ja ehkäisten työstä aiheutuvia tapaturmia ja haittoja. Arvioi ja huomioi työskentelyssään hoitotyön fyysiset ja psyykkiset kuormitustekijät ja ennaltaehkäisee niitä. Ymmärtää ergonomian ja asiakkaan toimintakyvyn ylläpitämisen merkityksen tuki- ja liikuntaelinongelmien ennaltaehkäisyssä ja hoidon laadussa ja perustelee toimintaansa. Arvioi asiakkaan toimintakyvyn ja valitsee hänen toimintakykyään tukevan auttamistavan ja apuvälineen. Ayan, nabasa na ni Google. Panoorin niya naman ako. Huwag niyo ako pagtawanan, huwag niyo kayo bash ha. Hindi ako magaling talaga manggaya ng pronunciation, guys. Ang hirap kayo. So, ito na. Ang dami explanation. Ito na. Noudattaa työhyvinvointi- ja työturvallisuusohjeita sekä määräyksiä ja torjuu työn aiheuttamia haittoja. Tuntee työpaikan turvallisuussuunnitelman. Tuntee vaaratilanteiden ilmoittamisen käytännöt ja toimitilanteen edellyttämällä tavalla. Ylläpitää työkykyjen ja työssä jaksamistaan. Hyödyntää terveysliikuntaa sekä ehkäisee työtapaturmia. Työskentele turvallisesti soveltaen työryhmän jäsenenä ergonomian ja työturvallisuuden periaatteita ja ehkäisten työstä aiheuttavia tapaturmia ja haittoja. Arvioi ja huomioi työskentelyssään hoitotyön fyysiset ja psyykkiset kuormitustekijät ja ennalta ehkäisee niitä. Ymmärtää ergonomia ja asiakkaan toimintakyvyn ylläpitämisen merkityksen tuki- ja liikuntaelinongelmien liikuntaelinongelmien ennaltaehkäisyssä ja hoidon laadussa ja perustele toimintaansa. Arvioi asiakkaan toimintakyvyn ja valitsee hänen toimintakykyään tukevan auttamistavan ja apuvälineen. Oh my God. I told you it's so hard. My God. Yun lang guys. Yun lang yung kinaya ko. Kasi hindi talaga ako magaling manggaya. May iba kasing tao na alam mo yung magaling silang manggaya, as in magaling silang magbasa. Ako, yun lang talaga yung kinaya ko. Kaya bago kayo
punta dito sa Finland mag-apply, mag-practice na kayo ng reading. Tapos, ang hirap pa tandaan. So, mag-practice na kayo guys as in. Yun lang. Good luck sa inyo. Bye-bye.